vesimelonipellolla tapahtuu nyt taas. Joo, terve. Otetaan pikkuinen päivitys vesimelonipellolta. Nyt tehdään muutoksia suunnitelmiin. Eli meillä oli tässä tää katekangas koko alalla, mutta nyt on tutkailtu kasvustoja ja näin, niin päätettiin, että rullataankin tästä muovia tai katekangasta pois. Ja nämä reunimmaiset penkit ohjataan tänne mullalle. Samoin sitten myöskin tuo reunimmainen penkki. Ja tämä jätetään nyt katekankaalle. Eli ajatuksena olisi nyt sitten se, että saadaan vähän tutkittua, että missä se kasvaa parhaiten. Tähän alkaa nousta sitten tietenkin alhaalta kasvustoa ja muuta. Toivottavasti jotain kuminaa ja tällaista, että ei ihan pelkkää rikkaa. Niin. Nyt käännellään nämä vesimelonit tänne mullalle tulemaan. Ja ne pääsee tarttumaan nyt sinne multaan. Tai tarttumaan multaan, mutta kaikkeen tämmöiseen mitä täällä nyt sitten on, niin nämä on hyvin hanakoita tarttumaan. Ja minä luulen, että tää saattaa itsessäänkin tää kasvi tykätä, että se on tässä mullan päällä ja näin. Jotka nyt ensimmäistä kertaa katselee, niin myöhän jolla nyt ensimmäistä kertaa tätä vesimelonia viljelemässä. Eli meillä viime vuonna oli, ja meillä oli tommonen kappea muovipenkki vaan. Ja ne sinne ruohon ja rikaan ja rupellon sekkaan sitten nuo lonkerot, vesimelonit ulottivat. Ja me saatiin viime vuonna ihan hyvää satoja, ihan hyvän kokoisia meloneita. Ja tänä vuonna ajateltiin, koska siis viime vuonna oli se, että hyvin paljon kypsyikin, mutta osa jäi kypsymättä, eli ei kerennyt kypsyä kunnolla, vaikka ne kasvoi. Niin tämän katemuovin idea oli se, että nyt saataisiin vähän enemmän lämpöä tähän, joka auttaisi sitten kypsyttämään ne melonit. Ja toinen juttu on nyt myös ollut se, että niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin linnun ryökäleet ja etenkin lokit on tullut hakkaamaan tuolla jo noita meloneita mitä on ollut. Ja sitten on semmosia pieniä karviaisen kokoisia meloneita meillä ollut, niin sieltä on niitä hakattu myös pois. Eli pieniä satomenetyksiä on nyt jo elukoittenkin takia tässä tapahtunut. Niin sitten voisi olla hyvä, jos ne kasvaa tähän ja tosiaan jää sinne rupelosekkaan vähän piiloon, niin se ei ehkä sit noita lintujakaan niin paljon kiinnostelee. Ainakaan viime vuonna ei ollut semmoista ongelmaa. Tosin viime vuonna meillä ei ollut, eikä ole koskaan aikaisemmin ollut tämmöistä lokkiongelmaa, mikä meillä on tänä vuonna. Että ihan raivokkaita lokkeja jostain syystä, en tiedä. Siis mansikkamaallakin, niin lokit aiheuttaa se suurimman tuhon. Ei meillä ole aikaisemmin lokit semmoista tehnyt. Joo, mut nyt viritellään. Siinä on nyt säkkejä laitettu, että se ei tuuli pääse repimään tuota ja käännellään sitten nuo taimet tänne mullalle päin kanssa. Täällä aloitetaan tehdä samaa juttua täällä reunassa. Täällähän ei niin paljon tätä muovia olekaan, kun oli ajatus silloin, että ohjataan niitä tänne muoville päin, mutta me on näitä käännellyt, mutta jostain syystä ne kääntyy menemään tonne, eli kyllä niillä joku äly ja halu on mennä tonne muihin kasvien sekkaan, rupeloihin sekkaan, niin annetaan heille nyt se mahdollisuus. Eli nyt käännetään tämä muovireuna myös ihan tuohon penkin viereen. Ja Taina innostui jo kitkemään. Jaa, tää oli nyt jotenkin niin terapeuttista, että mie vaan aina näitä kitkemään tän. Ja Mattikin tuli asiantuntijaksi tänne meille talakoo hommiin. Joko aloitetta? Joo, otetaan säkit pois ja Joo. Eiku hommiin. Tää pitäisi nyt kohtuu helppo olla tästä sitten kääntää tuonne. Missä on lähin säkki? Liian kaukana. Hyvä Taina. Varovasti. Yritän tulla jo yksi vesimelo, niin taisi vähän yrittää viedä. Varo, nää jää kato tänne litskuun. No. Nämä täältä suojaa jo.
Nyt ne kuule oikein rähähtää kasvuun, kun saadaan. Hyvä. Tehdäänkö me ne nyt siis vaan silleen, että ne saa itse päättää mihin ne menee? No mä katson näitä vähän käännellyt tänne, niin nyt sit siirrellään nämä mieluummin tänne puolelle, mitä me on pakottanut menemään tänne. Eli nyt nähdään tässä, että tuossakin on niinku vähän tommonen kuivahtanut jo tuo. Niin mie nyt sitä, että mistä tuo johtuu. Hirveän kuumaahan tässä nyt ei ole ollut paitsi viikonloppuna. Mutta nyt meillä on myös kastelu päällä, koska nämä lehetkin on vähän tälleen mennyt osassa käppyrehtänyt. Mutta täällähän on näköjään kuitenkin vielä ihan ok meloniakin, niin noita pitää yrittää piilottaa vähän. Vaikka säkki laittaa siihen jotenkin. Vähän niinku noin laitetaan tuo säkki pussin reuna tuohon piälle. Ei lokkiniä sitä. Homma etenee. Olittepa reippaita, kylläpä nopeasti teitte tämän homman. Kiitos paljon. Ollaan urakka-ihmisiä. Masokassa. Te olette tottunut urakalla painamaan. Muutenhan täällä on niinku tässä reunassa aika tämmöset. Nyt on aika vahvaa tainta. Että tuolla ehkä vähän ylempää on pikkusen kuivanemman näköistä, mutta nämä on hyvin vahvoja. Ja nämä on nyt jo tässä vaiheessa, niin nämä on kuitenkin aika pitkälle tullut tuolta penkistä, eli nämä kasvaa todella paljon, jos näitä ei leikata. Niin kuin viime vuonnakin meillä oli villinä ne tuolla, niin ne oli oikeasti, niin kuin, ei sinne tarvinnut millään leikkureilla mennä enää sitten ajelemaan. Ei niitä sieltä seasta löytänyt tai nähnyt silleen, että sitä olisi voinut siistiä. Mutta ne kyllä ihan tyytyväisinä siellä rupeloseassa kasvoi. Niin ainut oli vaan tosiaan just se, että ei oikein tahtonut se lämpö ihan kaikille riittää, että olisi kypsynyt. Mutta sitten taas niin kuin, osa kypsyy oikein hyvin. Nyt meidän pitäisi sitten vähän silleen jotenkin saada näitä, että nää kun vielä saattaa olla vähän toisissaan kiinni, no nää lähti helposti. Joo. Nyt jos saadaan se tälleen tänne lähtemään. Ai kun se sitä räjähtää. Ne on kuule huomenna, niin ne on tuolla naapurin pihaan kasvanut jo. Mut varovasti. Varovasti joo, koska se saattaa nytkähtää täältä juuresta, jos hyvin väkivalloin sen. Mutta pitäisikö tän antaa mennä ihan itse? No ei se, jos se on noin pitkä, niin välttämättä sieltä enää käynyt. Käännä vaan, ei sillä ole hätää. Siitä vaan. Tälle. Hienosti, hyvä. Väkisin. Nää on näitä, kun me on vähän ehkä jossain vaiheessa kato kääntänyt nää, niin sitten ne osaa on vähän silleen, että no mihin heidän nyt oikein tässä pitää mennä. Kun ikinä ei anneta olla rauhassa. Kasvien ystävät aina ei katkaise kiehkuroita, vaan se kieputtelee ne auki ja irrottelee ne toisistaan. Tunnin nyt näiden kahden taimen kanssa, se ei varmaan haittaa. Ei mitään. Kato, minä pelastin sen. Näin pitkä oli. Tuolla palakallani on vaikka koko päivä. Joo, tää eka oli nyt muutenkin semmonen vähän kärsineempi jo alusta asti, mutta on se nyt. Silloin se piristyi ja on se nyt siinä. Sitten tämä keskimmäinen. Nyt voidaan vähän seurata ja verrata tilannetta. Jos näyttää, että nämä oikeasti tykkää tosi paljon tuosta maakosketuksesta, niin meillä on tässä sauma, niin me saadaan tää auki. Tuo voidaan kierrittää tuohon. Ja tätä voidaan rullata tuonne ja me voidaan kääntää ne melonit tähänkin maakosketukseen, jos siitä on apua. Mutta tää katekangas idea tuli tosiaan ihan just sen takia, että viime vuonna osa jäi vähän niin kuin raaksi, eli ei kerennyt kypsyä, niin sitten ajateltiin, että tällä saisi kyllä sitä lämpöä siihen, mutta sitten se tuo aina omat muut haasteensa. Tosin viime kesä oli vissiin vähän sellainen, että siinä ei oikein tahtonut se lämpö riittää. Heinäkuu oli kyllä kuuma, kesäkuu todella kylmä. Ja tämmöiset, kenellä on pidempiaikaista kokemusta vesimelonin kasvatuksesta Suomessa, niin sieltä tuli viestiä, että on tosiaan viime kesä oli melkein pitkästä aikaa semmonen ainut, että ei oikein meinannut meloni keretä kypsyä. Että muuten on yleensä aika hyvin kerennyt. Katsotaan miten käy tänä kesänä nyt sitten. Onko sielläkin syöty? Oh no. What can we do?
mitä me voimme tehdä. Ai tuokin on, se oli niin kaunis. Niin, se on syöty, kato. Voi ei. Ei tule mitään. Nyt on nämä, millä oli potentiaali kasvaa kaiken suurimmaksi. Se on syöty. No, vielä siltä tullut. Meillä on nyt tää haukka tähän ollut tässä. Me veikkaan tuon kyllä syöty ennen kuin me laitoin tää haukan. Tai sitten on kyllä aika röyhkeet, että tuossa niinku ihan pilkkana on pidetty tätä meidän peläätintä, jos on tuosta juurelta käyty syömässä. On se toki yöllä mahdollista, kun on niin tyyntä ollut. Syönyt ennen kuin siellä laitoit, kun eihän tuo kauaa ollut. Niin. Tai sitten tää, kun ei yöllä lentänyt tää peläätti yhtään, niin sekin voi olla, että se on silloin. No katsotaan, mutta nyt joutaa nuo loput haukat tuolta mansikkamaalta tuoda nuo 2 tänne. Kyllä tässä sitten on jo aika hyvää vartiointia. Niin. Jos vaan tuulee. Verkko on vähän... Me nyt on sitä verkkoa mietitty. Mulla kaveri soitti, että häneltä saisi semmoista vähän jämäkempää verkkoa tähän, jos haluaisi viritellä. Mutta se on aina vähän tietysti, miten sen laitat. Tähän pitäisi jotain keppäjälyä ehkä pystyy ja sitten naru tai rimaa siihen, että ne ei tartu noilla koukeroillaan siihen verkkoon kiinni. Ja tietysti sitten kasvuston tutkailu siinä niin muuttuu haastavammaksi. Se on vähän miten se virittelee. No, duumaillaan. Joo, tästäkin projektista nyt ajattelin, että pyöräytetään pikkuvideo, niin näette, että mitä nyt on tapahtunut ja mikä on tilanne. Peliä ei ole vielä menetetty vesimelonien suhteen. Tässä on vielä kasvukautta jäljellä. Viime vuonnakin niin se oli silloin syyskuussa sitten, kun niitä siellä kerättiin valmiita. Mut kiitoksia tämän videon katselusta. Niin palataanhan sitten taas seuraavalla. Ei kun morjes.